Skibadoo! Se pitäisi nyt olla uusi introkki videossa. Nyt kun minä tämän videon laitan, niin introkin pitäisi olla päivitetty. Niin tuossa vehkeitä tuosta entisiltä mökiltä. Ex-vaimo. Tai voitko sitä ex-vaimo sanoa ennen kuin se avioero on virallinen, että eikö siinä mene omaa aikansa ennen kuin se sitten puoli vuotta, vaan paljonko siinä männä, kun se on sitten virallista, mutta sormushan on tietenkin, niin senhän minä nakkasin jonnekin lepikkoon. Lähimpään lepikkoon nakkasin sen ja sillä lailla. Joskus on kihlasormus, on joskus tullut sitten, niin jonkun suhteen jälkeen, niin taisin tulla vasaralla rutaata seiniä. Onkohan sitä tullut olemaan oltua monenlaisessa kelekassa. Mutta viettu se vähän roskia tuonne mökille poltettavas ja sitä roskokin noissa muuta. Kyllä sitä tuossa muutossa niin itselläkin tuota tavarata on kertynyt, että yhdellä miehellä on ihan tarpeeksi. Mutta eipähän siinä vaikka kalastusvehkeet olisi siinä kämpässä, niin ei ole sitten akkoja mäkäyttämässä, että ei ole akkoja mäkäyttämässä siinä, että tämä on siellä ja tämä on täällä. Yksi akka tullut minun kämppään sanomaan, että tämä on tässä ja tämä on tässä. Tämä vittu. Nyt kun juokset ulos ovesta niin äkkiä kuin kerkiä merkki. Joo, nyt ollaan varastolla. Tinger on siinä. On sitä roepetta kuule. Tämä kalastusroepetta niin. Mutta tästä on hyvä tankata sitten kesälläkin venne sen mukka, niin parastota käy hakemassa näin nikkeli. Joo, siellä tulee kanaa. Kanaa airfryerissa. Sitten tuossa on noita ahvenfilleitä, mitä te ei. Tuli muuten helvetin hyvin. Kannattaa muuten hommata, jolla ei ole airfryeria, niin Kannattaa tehdä. Ruokaa airfryerille. Kahvit hörpättää siinä ja sitten illanpele tuossa saunan lämpiin. Joo, kello on kohta 7:30. Kohtahan jo ottaa. Saanakki on tuossa valaamisen päässä löylyhiä näin. Laittelee tässä ennen kuin lähden saunan elittomaan tämän videon teille, hyvät ihmiset. Kello on nyt kohta 7:30. Ja kun katsotte tätä videota, niin se pystyy olemaan kello ihan mitä vaan. Voi olla 9, voi olla 10. Joku saattaa huomennakin katsoa, että ei voi niinku etukäteen tietää tämmösiä. Joo, kyllähän teillä ruppaa jo saana olemaan lämmin. Laitetaan tuosta videot editoimaan ja näin nikkäästi. Eikä, että siinä perkele tämän kuukausempaa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.